kundit Simiä. Samu saat kapteeni, mä arvotan. Johdattaja, Marlo. Ylös vaan! Samu! Jokaisella maalla on oma. Ei ole. Ei ole. On. Ota mennä. Suomella on. Vertti heitä. Suomella on 2. Heitä pään yli. Vertti. Reunaa pitkin. Alex. Lähde paitaa pitkin. Vertti, muista se miten heitetään. Kyllä mitä harjoiteltiin. Muista. Väinö, pidä vähän siellä puolella. Alex. Paitaa pitkin. Älä päästä selän puolelle, älä päästä Väinön selän puolelle, mene sinne taakse. Johdatta! Alex, tänne! Samu heitä, johdatamme maalille. Jalat maassa, Samu. Hyvä Luka. Onks noin 05 Kimmo? No ei, kun kaikki on 04 täällä. Hyvä Samu, hyvä oli. Hyvä oli. Hyvä kundit. Hyvä Lukka, hyvä johdattaja, hyvä Marlo, hyvin pelattu. Hyvä oli, Alex. Hyvä puolustus. Alex, no. Perttu ylös vaan, Perttu. Hyvä heitto, ei ota. Alas! Hyvä oli. Pitää vastustaa kiinni, hei selän takaa, kaikki riittää. Ei yhtään vapaa. Hyvä yritys oli. Ylös vaan kunnit sieltä, hei. Ylös. Hyvä yritys. Hyvä Samu. Johdata oma paikka oikein keskeltä. Johdata oikein keskeltä, Marlo on vasen. Oli Teemu. Ei ollut. Heitä vaan Lukas. Johdata menee jo. Hyvä Eero. Hyvä oli, hyvä idea, hyvä. Älä seuraa Väinö ihan näin lähelle, se on vähän kauemmaksi, se tulee sun yli niin. Vedä vaan Luka. Siihen perään, hyvä oli, hyvä Luka, hyvä veto, hyvä Joonata, hyvä idea. Hei, hyvät paikat on kalkosupissa. Luka putoavaa, hyvä paikka, hyvä oli. Hyvä kundi, hyvä oli. Alex, perään vaan. Minuutin päästä vaihto, noska ylös. Muuten tehdään minuutin päästä vaihto. Täällä vaan rauhallisesti, näyttää kautta Teemu yritys. Vapaana, hei! Marlo! Ja sit se tulee. Ja Matias, hirveä frässi täällä kyllä ylhäällä. Alitko sinne pelotteena siellä koko ajan? Hyvä Joonatan, hyvä oli. Hyvä Joonatan, hyvä oli Samu, hyvä oli. Vedä maali! Vedä maali! Marlo! Vaihtoon kaikki, vaihtoon! Väinö vaihtoon! Hieno veto, Perttu. Hieno veto. Hieno veto, Perttu. Hyvin pelattu Eero. Tosi rauhallista, isoa peliä. Juho, kato se 11 vetos. Varmista keskeltä Juho nyt, kun Teemu on siellä sivussa.
Kato, hei, Samu, paikka laitaan. Teemu, sä et heitä Teemu, sä oot tuolla keskustan. Kimi heittää. Kimi heittää, Matias ylös. Heitä Samu ylös. Samu, niin ylös. Oho, okei. No heitä uudelleen, heitä Samu uudelleen. Hyvä oli Marlo. Hyvä, laita pitki vaan. Hyvä oli, hyvä Jamie. Hyvä Samu, hyvä oli. Hyvä oli. Samu vaihto, johdetaan kärkeä. Hyvä Samu. Oliko se tää pallo? Marlo, niitä valuta. Johdetaan. Rauha Teemu. Peruta Teemu. Selän takaa. Eikä vaan. Teemu, Marlo, selän maalille vaan. takaa. Hyvä Teemu. Hyvä Roope. Vastaan Alex, vastaan. Ja maali! Teemu, just noin aktiivisesti kiinni vaan. Marlo! Jordan, se nyt on toiselta puolelta. Matias, ylemmäksi vaan. Ylemmäksi vaan, Matias. Ylemmäksi vaan. No niin, karkaa siitä. Hyvä oli Roope, hyvä oli. Hyvä syökkö oli, hyvä ja vedä! Teemu, hienosti ohjaat. Ohjaa siellä koko porukkaa, jos Juho väärässä paikkaa. Hyvä Joonata, hyvä Marjo, hyvä Joonata, hyvä Roope. Hyvä, että saa monta matsia vielä. Niin. Hyvät kudit. Tajat on paljon. Joo. Hyvä oli. Syöttäjä Roope. Muuten hyvä. Joonata Antun kulma. Mukavia vettämistä. Marvo saas maalille tekee. Maalille, Marvo ylemmäksi vaan. Roope, ja maalille. Levitä Juho. Marlo kanssa ylemmäksi vaan. Luka siihen vetomestaan. Marlo maalille vaan. Enemmän maalille. Hyvä oli. Hyvä kuudit. Marlo. Nyt on vaan. Hyvä oma paikka. Äijä kiinni. Joonata. Kärkenen. Hyvä kuudit. Jokaisen Matias, selän takaa. Siitä Marlo, ota. Tässä näissä hieman kaupallisia tiedotteita. Buffetissa meillä on myös makkaraa, että ostakaa myös Hyvä oli sitä. Luka. Hyvä ideaali syöttää. Hyvä. Hyvä yritys. Hienoa syöttelyä. Hyvä maskimylly. Hyvä oi. Luka vedä. Luka vetää. Hyvä Marlo. Matias, keskikentällä. Heti kun ne avaa, niin lähdet rynnimään sinne. Joonata maalille vaan. Heti kun avaus. Juhokas heti saman tien. Noniin. Heti. Joonata sinne maalivahdin viereen. Käsi vaan. Hyvä yritys. Marlo vaihto. Kentälle. Hyvä Marlo. Hyvä.
vasen keskikenttä. Ei se, Samu Kärkiä johtaa putoa vasen keskikenttä. Tänne puolelle. Matias ylemmäs Matias. Hyvä kundi. Matias antaa, Juha, älä mene vielä sinne, pyydä sitten lyhyt myöhemmin. Matias, anna vaan Matias. Matias, varmista vähän alempaa. Pitää aloittaa vaan. Samu Kärki. Samu teki omari. Ei haittaa. Noniin. Teemu, oma paikka, Teemu! Hyvä oli Roope, hyvä idea. Keskittä, vai! Hyvä oli. Hyvä idea, hyvä Joonatan, hyvin haettu, hyvä oli. Hyvä Samu. Hyvä Lukaa. Anna mennä Vaskinen, anna. Matias ylemmäs. Laita. Varmista Teemu, Juha Teemu. Hyvä oli, hyvä Lukka, hyvä oli. Ei mitään Samu seuraavan kerran haukkuun, hyvä oli. Matias ylös! Kiinni vaihe. Laita pitää. Joudata keskelle Samu sinne Tulee 12. Ja nyt on 12. Samu No. syöttöjä. 5 sekunnin päästä. Ja aina vaan itse. Vuodonat. Muuta hyvä, no niin. Tärkeä vaan. Matias, pysy maalilla! Tule pitkä! Matias, peruuta taaksepäin! Hyvä Roope, hyvä oli. Okei, näin juomaan. Joonatan.